Se on komi. Tuo menee 2.095. Mutta tuo hauki on ison. Sekin kannattaa punnitella. Ota se säynävä pois. No se on siinä ja siinä. Se on 296. Terve! Oliko hyvä vahvistus? Se oli vielä suurempi. Sain sen yhden pisteen per pelitä. Se on iso. Liikkeelle. Mikä on veneen nimi? Tim, meidän vai? Tim. Tim on joo. Tämä on selvästi rysässä tuo kala. Hauki oli noin. 4310. Kuka sai? Kuka? Mitä sä eniten epäät? On se hyvä, että sä kerran onnistut. Meneekö vielä? Nyt on siinä. Täytyy ottaa kahteen. Joo, ei mennä. 9330. Saatteko se ottaa haukkaan? Ei. Mene nyt myymään kaupassa. Rupes myymään kaupassa, jos saat jotakin myyntiä. Tänne ei enää pellettä kuin nuo. Yksi lirkkuhan sinne pohjalle. Yksi jäi. 2685. Meni yli 10. Kyllä sielläkin oli yli. Mulla ne vielä menee, että nyt on sillä vähän. Kyllä oli säynävalahdus, paljon säynää. Näköjään. 14. Kysyn, että siellä on tämä 8820.